Aurinkoista päivää vaan kaikille metkulaisille tänne Lustoon. Aurinko tosiaan hellii meitä. Perjantaina tuli pikkusen vettä niskaan, mutta eilen ja tänään on ollut erittäin kaunis aurinkoinen ilma. Maaseutukuriiri tosiaan lennättää tätä maaseudun ilosanomaa pitkin Etelä-Savoa eri muodoissa. Ja tässä viikonlopun aikana ollaan kerrottu erilaisista hankkeista, mitä ollaan tällä maaseuturahaston mahdollisuuksilla ja rahoilla tuettu. Täällä on ollut erinomaisia esimerkkejä yritystoiminnasta. Täällä Ampiainen rupesi kiusaamaan minua yhtäkkiä, mutta nyt se onneksi hävisi. Sitten on ollut kulttuuria eri muodoissa, mitä ollaan LEADER-tuella tuettu. Yksi koko tämän toiminnan ydinajatushan on se, että saataisiin maaseudulle lisää asukkaita ja aktiivista toimintaa ja mahdollisesti näitä rohkeita yrittäjiä. Yksi tällainen rohkea ihminen, joka on tosiaan sitten sieltä Pariisin kautta, mutkien kautta muuttanut tänne Punkaharjulle, niin on Saimi Hauer. Kuinka sä, Saimi, olet oikein eksynyt tänne Punkaharjulle? Kerro tälle lyhyt tai pitkä versio. No mä kerron varmaan aika lyhyen version, koska muuten tässä menee meillä koko päivä. Ihanaa päivää kaikille. Ja ennen mun syntymää jo, niin äiti ja isi osti tommosen mökkipaikan tuolta Vaaran kylästä, täältä Punkaharjulta. Ja itse asiassa mun isänpuoleinen suku on Kerimäeltä kotoisin ja varmasti sitä kautta hekin sitten ajautu tänne ja sitten mulla oli pitkät kesälomat aina, äiti ei saa näyttelijöitä, heillä on yhtä pitkät kesälomat kuin opettajilla, eli 2,5 kuukautta, niin sitten me vietettiin niitä kesiä täällä vähän, sitten alkoi jossain vaiheessa kutkuttaa ajatus siitä, että entä jos muutettaisikin kokonaan tänne. Ja nyt meidän esikoinen aloittaa Punkaharjun ala-asteella sitten koulun tosen syksynä ja me ollaan tosi onnellisia, että saadaan nyt olla täällä. Tämä on mun pitkäaikainen unelma ja moni on mulle sanonut, että miten sinä, Saimi, tänne, että city-ihminen ja tälleen. Niin nämä ihmiset, jotka näin sanoo, niin ei mua kauhean hyvin tunne. Että kyllä mun koti on aina ollut täällä, sydämessä täällä. Ja se Helsinki on ollut vähän semmoinen paikka, joka on aina ohitettu. Että se, kun sä mainitsit tuon Pariisista Punkaharjulle, niin se on aika tarkasti just se linja, Toni. Niin siinä oli varmaan aika monet sun ystävät, tai niin kuin sä sanoit, että siis sellaiset ystävät, jotka ei sua oikeasti tunne, niin ihmetteli sitä, että mitä ihmettä sille Saimille on tapahtunut. Se muutti Punkaharjulle ja nyt se varmaan siellä sitten halailee puita ja syö mustikoita. Ja Joo, että ajateltiin, että tää on tämmönen hetken höyrähdys, että nyt se ajatteli, että nyt otetaan vähän sisältöä elämään tuon pinnallisen mallimaailman jälkeen ja muutetaan tänne, mutta siitä ei todellakaan ole kyse, vaan että kyllä tämä on niinku pitkän harkinnan tulos tämä, että me täällä nyt ollaan. Minkälaiset puitteet sun mielestä on asua maalla? No jos nyt aloitetaan tässä Metsähallituksen kansallispuisto Kummina, voin sanoa, koska saan asua kansallismaisemassa, niin huikeat puitteet näin ulkoisesti, että mulle on hirmu tärkeää se ja mun miehelle, että meidän lapset saa kasvaa luonnon keskellä ja luontohan on suuri huvipuisto lapsille. Ei niitä tarvitse mihinkään erikoisiin harrastuksiin tai minnekään viedä, kyllä ne siellä metässä keksii sitä tekemistä. Että heille tämä tämmöinen kasvaminen luonnon keskellä on tosi tärkeää, mutta anteeksi, mitä sä kysyit? Nyt mä meidän kato puhun jo niin paljon. Niin, siis se, minkälainen paikka maaseutua asua? Niin, no siis loistava tälleen ulkoisesti, mutta nythän mua kismittää täällä Punkaharjulla tää yksi asia aika kovasti. Nyt tulee kritiikkiä. Ja täällähän toimii monet palvelut hirmu hyvin, mutta hirmuisesti tökätään kaupunkilaisia muuttamaan maalle ja sanotaan, että muuttakaa maalle, ne palvelut on hyvät siellä ja näin. Mutta täällä varmasti moni punkaharjulainen tällä hetkellä arvaa jo, mistä mä tässä alan puhua, eli tästä lukion lakkauttamisasiasta. Meillä on 2 poikaa, jotka asuu tosiaan Vaaran kylässä. Nyt jo se taksimatka sieltä on tunnin tämän
koululle. No entäs sitten, kun mennään Savonlinnaan lukioon? Sitten se on tunti 45 minuuttia. No suuntaansa. Eli noin 3,5 tuntia sitten ollaan taksissa päivässä. Plus, että Punkalaarjun lukiohan on rankattu STT-mittauksissa kuudenneksi parhaimmaksi lukioksi Suomessa. Että täällä jos on nyt päättäjiä paikalla, niin mä mielelläni keskustelen tästä aiheesta. Ja samoin tämä ala-asteen remontti, että kun se lakkautettiin kaupunginjohtajan toimesta, niin se on myös hyvin, hyvin ikävä asia, koska ala-asteen rehtori Paavo Pelli on nähnyt erittäin paljon vaivaa sen eteen, että tuolla saadaan pidettyä se luontopainotteisuus tuolla ala-asteella. Ja mitkä olisiko paremmat puitteet kuin toi rakennus, mikä tuolla tällä hetkellä on. Mutta nyt mä rupetan tämän vahtoamisen toinen, mutta tämä halusin tällä sanoa. Ei se mitään, se on ihan tiukka asia. Ja asioista pitää ehdottomasti keskustella, eikä hyssytellä ja olla se, että no ei tälle nyt mitään mahda. Että tälle tämä maailma nyt makaa, minkäs teet? Et se on hienoa, että löytyy tällaisia Saimin kaltaisia rohkeita ihmisiä, jotka uskaltaa ääneen sen asian sanoa. Tuleeko Saimi jotain muuta mieleen, mitä maaseudulla voisi parantaa? Ja puhutaan nyt tästä autioitumisesta. Oletko itse huolissaan maaseudun autioitumisesta? Erittäin huolissani siitä ja olen iloinen siinä, että jos pystytään tällä meidän pienen perheen muuttamisella edes parantamaan tätä tilannetta. Täällä on kyliä, jossa loppuu kaikki toiminta. Sitten sanotaan, että no mitä, että kun pikku kylään muuttaa, niin mitä siellä sitten voi tehdä ja eihän siellä ole palveluita näin. No tarvitseeko siinä palvelut olla niin hirmuisen lähellä sitten? Tarvitseeko niitä olla siinä kulman takana? Kyllä sen ajaa sen kauppamatkan tänne keskustaan tai Alkoon Savonlinnaan, jos tarvitsee sen viinipullon tai näin. Et ei ne ole niitä asioita, niin kuin mitkä sillä tavalla sitten siinä haittaa. Mulle tämä luonto henkilökohtaisesti on niin tärkeä asia, että sen eteen laittaa lapsen tunniksi koulutaksiin aamulla ja iltapäivällä. Ja täällä on tosi kivaa asua myös, jos puhutaan nyt ihan tälleen, meidät on otettu loistavasti vastaan. Täällä on ihmisiä, jotka on avoimia, haluavat auttaa. Se on ihan siitä itsestä kiinni, jos sitä autioituu sinne autioon kylään yksikseen sinne mökkiin. Eli pitää nähdä itsekin vaivaa ja mennä tapaamaan ihmisiä ja pyytämään sitä apua. Keskustella ihmisten kanssa, järjestää erilaisia kerhoja. Järjestää toimintaa. Mä itse menin Marttojen toimintaan mukaan, täällä kuuluu Rajavaaran Marttoihin. Se on ollut hirmu hyvä juttu. Siinähän saa hirmuisesti kontakteja. Mulle tuli saman tien 20 uutta ystävää lisää. Teidän siellä kylässä, Vaaran kylässä, on muutenkin aika aktiivista toimintaa. Eli kun ajatellaan sille, että no eihän siellä mitään tapahdu, niin tämähän ei siellä teidän kylällä ainakaan pidä paikkaansa, koska siellä on kaikkea mahdollista toimintaa ja sä itsekin oot aktiivisesti hypännyt tähän mukaan, tähän joukkoon. Kyllä, siis meillä on kylätalo, jossa on kaiken näköisiä kerhoja, järjestetään ja näin, mutta että, nyt ollaan järjestämässä siellä sitten taas kesäjuhlia. Aikanaan siellä oli nämä legendaariset Salkoniemen kesäjuhlat, niitä nyt ei varmaan enää koskaan saada takaisin. Mutta ollaan taas järjestämässä siellä ja siellä on muikkukeittojuhlaa ja on rosvopaistijuhlaa ja se kyllä on aika tiivis yhteisö, mikä on mun mielestä hirmu tärkeää, mutta kylien pitäisi myös keskenään tehdä yhteistyötä, se on myös tärkeää. Ja siihen mä huomaan, että on pikkusen semmoisia asenteita aina välillä tulee, että no ei me, kun ei me olla ennenkään ja näin. Ja sitten mulla on tullut vähän sen olo, tai nyt se tulee se helsinkiläistyttö tuolta ja sanoo, että nyt pitää asiat tehdä näin. Että moni on katsonut vähän pitkään, mutta kun nämä voimat yhdistetään, nämä vanhemmat voimat ja nämä uudemmat voimat, niin mä luulen, että kyllä tästä vielä elpyy. Kyllä se on ihan mahdollista. Sukassa ollaan juteltu aiemminkin muun muassa, kun tehtiin tätä lehtijuttua, mikä löytyy Maaseutukuriiri-osastolta, Maaseutukuriirin tiedotuslehti, niin siellä on iso lehtijuttu Saimin ajatuksista. Juteltiin silloin viimeksi, niin
Olit sitä mieltä, että tämä maalle muuttaminen saattaa nyt hyvinkin tässä kääntyä. Nyt on tämmöinen slow life ja maalle muuttaminen, se onkin vähän trendikästä. Niin, no tämähän on nyt muotia. Nythän on muotia muuttaa maalle. Okei, no nyt tuolta muuttaa isoista kaupungeista maalle ihmisiä ja kuinka kauan ne sitten jaksaa siellä maalla olla? Moni muuttaa takaisin kaupunkiin, mutta nythän pitäisi napata ne ihmiset, jotka muuttaa sinne maalle. Nyt ne pitäisi napata, että ne jäis sinne. No millä se tehdään? Se tehdään hyvillä palveluilla, mistä tässä äsken jo paasasinkin. Ja se tehdään myös sillä, että avataan heidän silmät sille, että mikä kauneus tässä on ympärillä. Kyllä mun täytyy sanoa itse, vaikka missä maailman keskuksissa töitä tehneenä 10 vuotta asuneena, niin meidän pitäisi välillä pysähtyä siihen ja ymmärtää, että vau, tämä maisema, joka tästä ikkunasta avautuu, tämä on ainutlaatuista. Tämä puhtaus, mikä meillä on, luonnon puhtaus, vesistön puhtaus, ilman puhtaus, niitä ei tule ajatelleeksi joka päivä. Ei varmasti. Eihän. Ne unohtaa. Ne unohtaa tämmöiset asiat. Ja esimerkiksi kun mietitään, että tämä turismin kannalta, kun nyt tullaan tämä turismiasia, niin näähän on ne myyntivaltit. Ei ne on Nokiat ja Angry Birdsit. Se, millä tänne Suomeen saadaan turisteja tai muumi. Se on tämä suomalainen luonto. Tämä on se juttu. Matkailuyrittäminen, nyt tästä päästään hyvin seuraavaan aiheeseen, niin tästäkin sun kanssa juteltiin viimeksi. Eli matkailuyrittäminen Etelä-Savossa niin ei ole vielä hyödynnetty ihan täysin kaikkia mahdollisuuksia, mitä täälläkin olisi. Joo, että varmasti se on niinku rahallisista resursseista pitkältikin myös kiinni, sen ymmärrän. Mutta kaikkia voi myös tehdä talkootyöllä. Ja paljon. Mäkin olen täällä tänään talkootyöllä. Mä teen mun vapaaehtoistyötä Metsähallitukselle, esimerkiksi kansallispuisto kummina, vapaaehtoisesti. Ja mä tiedän, että varmasti se pitäisi vaan saada kanavoitua oikein tää juttu, koska täällä meillä on esimerkiksi Punkaadulla kansallismaisema, on tää Lusto, loistava kohde tulla. Mutta, ja on muutama ravintola kaikki, mutta mitä muuta kaikkea tää voisi tämän Punkaadun alueellekin tehdä ja saada. Ja tässä on vieressä on Savonlinna, on Kerimäki, mulle kummatkin hirmuisen rakkaita paikkoja. Niin se, että tämä kanavoitaisi oikein tämä homma, niin se olisi niin kuin tärkeää, että tänne saataisiin ihmisiä siellä ja saataisiin turisteja ja just tämän puhtaan luonnon perässä. Sullahan Saimi itselläkin on muhinut tämmöisiä tiettyjä ajatuksia tämmöistä matkailuyrittämisestä, koska sienet on lähellä sun sydäntä ja tästä sulla on herännyt yksi tällainen ajatus. Haluatko jakaa hiukan tätä sun ideaa? Joo, siis italialaiset, mun eräs italialainen ystävänikin on täällä tänään. Ja italialaista pitäisi ehdottomasti saada sieneen tänne Suomeen. Hän ovat intohimoisia sienestäjiä ja meillähän on täällä mielettömät sienestysmaat. Mä oon itse niin intohimoinen sienestäjä, nyt just tällä hetkellä tuolla metsässä ei oikein ole mitään, mutta odottakaa vaan, mä veikkaan noin 8 päivän, niin ensimmäinen kantarelli nousee. Eli joku ei ole sitä löytänyt. Mutta siinä olisi semmoinen idea todellakin, että saataisiin sienestämään, marjastamaan ulkomailta ihmisiä. Ja mulla nyt itselläni, kun on tämä Italia vähän niin kuin toinen kotimaa, niin sen takia ihan mietin heidän kautta. Mutta esimerkiksi saksalaiset on toinen vahva ryhmä, jotka tykkää paljon sienestä. Ja sitten niin kun mietitään ihan, niin esimerkiksi kiinalainen, joka elää kaiken saasteen keskellä tuolla, tuodaan tänne keskelle näitä jokamiehen oikeuksia, jotka meillä on semmoinen voimavara, jota me ei aina edes sitä ei tajuta. Ja on koskematon luonnon kauneus. Niin nämä on tosiaan ne jutut, mihin kannattaisi enemmän panostaa ja unohtaa vähän enemmän tätä elektroniikka sun muuta puolta. Näin. Mites muuten jos puhutaan yrittämisestä, niin antaako maaseutu sun mielestä Saimi hyvät puitteet yrittämiselle? Sulla oli taiteilijoita aika paljon ystävinä, niin muun muassa heillehän täällä olisi aika upeat tilat tarjolla. Joo, no siis tuolla on paljon tuommoisia tiloja, unohdettuja tiloja, jotka on myynnissä, ollut vuosikausia myynnissä, vanhoja kouluja sun muita. Siellä olisi monelle taiteilijalle loistavat ateljeepaikat. Nyt kun nämä
Tietoliikenneyhteydet toimii paljon paremmin kuin ennen. Se on ollut yksi tekijä, mikä on mahdollistanut myös mun perheen muuton tänne. Mun mieheni matkustaa paljon, mutta silloin kun hän ei matkusta ja silloin kun hän on täällä, niin hän pystyy Skypein kautta tekemään Vaarankylän perukoilta niitä isoja konferenssipuheluitaan. Ja se on mahdollistanut, se on ollut yksi asia, mikä on auttanut meitä tässä muutossa paljon. Nyt tosiaan tämä nykyinen Manner-Suomen maaseutuohjelma, mistä silloin sulle kerroin, että mistä on kysymys ja näin poispäin, niin se on tosiaan loppumassa nyt sitten tämän vuoden loppuun mennessä. Mutta ei hätää, koska uusi jo kolkuttelee oville. Ja nyt on mahdollisuus vaikuttaa siihen, että minkälainen tämä seuraava maaseutuohjelma on, mihin siinä panostetaan ja näin poispäin. Niin tuossa on toi Maija Puurunen tuolta Etelä-Savon ELY-keskuksesta, niin sä voisit nytten Maijalle ja kaikille muillekin niin heittää sellaiset terveiset, mitä sinne seuraavaa maaseutuohjelmaa voisi sisällyttää. Tuleeko mitään mieleen nyt äkkiseltään? Mitähän me silloin viimeksi puhuttiin? Nyt mä ihan muistelen sitä, että mikä se oli se meidän juttu, mutta varmasti niin kun, vinkkaa mulle vähän, mitä me viimeksi puhuttiin. Nyt. Varmaan just näistä yrittämisistä. No yrittämisasioista ja näistä, mutta siitä, että saataisiin revittyä niitä ihmisiä sieltä suurista kaupungista. Yrittäjät, matkailuyrittäjät esimerkiksi. Se olisi semmoinen ryhmä, mikä pitäisi saada enemmän elämysmatkailuyrittäjät. Tänne aina puhutaan siitä, että tämä on meidän maata, älkää tulko tänne sorkkimaan. Tämä on meidän omaisuutta, mutta no, jos ei täällä tehdä töitä, on. Niin. Et jos täällä ei saa tehdä töitä, niin eihän täällä voi silloin asuukaan. Millä ne ihmiset saadaan tänne? No sillä, että esimerkiksi maatilamatkailu on mun mielestä aivan loistava konsepti. Ja se toimii niin kuin todella hyvin siellä, missä sitä tehdään. Täälläkin sitä on jonkin verran. Mutta just nämä tämmöiset yrittäjät pitäisi nyt houkutella tänne ja sanoa, että kyllä te saatte tulla vähän meidän maallekin yrittämään, että ei tämä ole kaikki niin, sillä tavalla pidetään kaikki itsellään. Me suomalaisilla on vähän se ongelma, että ei haluta niin kuin jakaa asioita, että kaikki pidetään vähän siellä vakan alla. Näin nämä suomalaiset sanalaskutkin menee kaikki. Kello onni on, se onnen kätkeköön. Hyvä. Niin, kello punkaharju on, se onnen näyttäköön. Eiköhän se mene tästä eteenpäin näin. Hyvä. Saimi on tosiaan, niin kuin tuossa parikin otteeseen mainitsit, niin Saimi on tosiaan Metsähallituksen kansallispuisto kummi. Ja sen lisäksi teillä alkoi nyt tässä toukokuussa tämmöinen toinen kampanja Metsähallituksen ja Markkaliiton kanssa. Joo, mennään eikä meinata kampanja, jossa mennään sieneen, kalaan ja retkelle. Ja se houkuttelee tosiaan meitä kaikkia lähtemään nyt sinne metsään, että sinne ei ole niin vaikea mennä ja jopa suurissa kaupungeissa, niin bussi vie. Sitä hirmu moni sanoi että tuolla Helsingin keskustassa, että no minne mä nyt sitten lähden, että mä lähden tuon puistoon niinkö. No se on 10 minuuttia, kun ottaa bussi siitä Helsingin keskustasta. Se on noin puolisen tuntia, kun pääsee Nuuksioon. Siellä on luonnonkauneus esimerkiksi Helsingissä, mutta nythän siellä on tämä uusi luontokeskus Haltia. Ja se on myös näkemisen arvoinen paikka, että jos piipahdatte Helsingissä, niin käykää siellä. Ollaan vähän samanlaisissa tunnelmissa kuin täällä Lustolla. Meillä on tähän loppuun Saimille pieni yllätys, mistä ei ole hänelle kerrottu yhtään mitään. Saimi on tosiaan täysin vapaaehtoisesti lähtenyt tähän meidänkin maaseutumannekiiniksi. Ja haluamme... Mielelläni, Toni. Tosi mielelläni. Kiitoksia. Se on aplodien paikka. Mutta me haluamme kumminkin kiittää Saimia tästä hienosta työstä, mitä hän nyt on tämän meidän maaseutukuriri etenkin tehnyt. Ja täältä tuleekin sitten Maija Puurunen, Etelä-Savon maaseutuyksikön päällikkö, ojentamaan Saimille tämmöisen pienen lahjan. Ja Maijalle mikrofoni, että hän voi sitten vähän alustaa tätä. Kiitos. Me ollaan erittäin ylpeitä tästä meidän maaseutukuriirilehdestä, joka on Etelä-Savon ELY-keskuksen eli elinkeinot, liikenne- ja ympäristökeskuksen ja sitten paikallisten toimintaryhmien Piällysmies, Rajupusu ja Veenjakaja yhteinen hankelehtiä, jota on tuolla maaseutukuriirin osastolla jaettavana.
Ja sitten tämän lisäksi, kun menin maa- ja metsäministeriön sivuille, maaseutu.fi-sivuille, siellä joutuu tähän aikaan nämä maaseudun kehittäjätkin käymään vähän monta kertaa viikossa ja jopa päivittäin ja monta kertaa päivässä. Oli aivan ihana yllätys yksi aamu, kun Saimi oli siellä edistämässä tätä maaseutuasiaa ja kertomassa, että maaseudulla on tilaa asua. Ja ei liene sattumaa, että Saimi on löytänyt Suomen kauneimman paikan. Se on varmasti meistä kaikista nyt tämä Punkaharju on kaunein paikka, mutta toki onhan täällä Etelä-Savossa muitakin kovasti kauniita paikkoja, mutta ehdottomasti yksi Suomen kauneimmista paikoista. Ja se on hieno sattuma, että Suomen menestynein malli asuu Suomen kauneimmalla paikkakunnalla. Sinä sä oot ansainnut sen. Kiitos. Ja me olemme kovin otettuja, että sä oot edistämässä tätä maaseutuasiaa. Ja todellakin, niin meillähän on nyt tämä EU:n rahoituskausi päättymässä, jossa on me tuolla Etelä-Savon ELY-keskuksessa, niin toteutamme tätä Etelä-Savon alueellista maaseudun kehittämistyötä. Ja nyt meillä on tänä kesänä juuri niin iso homma niin tehdä uudelle ohjelmakaudelle tämä alueellinen, me puhutaan toimintasuunnitelmasta, alueellinen maaseudun kehittämissuunnitelma, joka perustuu valtakunnalliseen maaseudun kehittämisohjelmaan. Tämä maaseudun kehittämisohjelmasta on nyt luonnokset siellä maaseutu.fi-sivuilla ja tämä on nyt lausunnolla, eli siinä on hyvin laaja lausuntokierros olemassa. Ja tähän perustuen me laadimme myös nämä Etelä-Savon maaseudun kehittämisohjelmat. Ja voin kertoa, että matkailu on ollut ihan omana painoalanaan tähän asti tässä ohjelmassa 2007-2013. Ja se tulee olemaan myöskin uudessa ohjelmassa. Mehän joudumme kuulemaan niin kuin Euroopan neuvoston parlamentin komissio ja kaikkien näiden isojen tahojen. Ja vielä viime kädessä niin oman hallinnon alan ministeriömme ohjelmaa ja noudattelemaan hyvää sitä valtakunnallista ohjelmaa. Mutta todella se antaa paljon, nyt tämä uusi ohjelmakin, tilaa nimenomaan näille hyville kehityksille. Meillä on täällä viime syksynä laadittu isolla kansalaispohjalla. Meillä oli paljon työpajoja ja työryhmiä laatimassa maaseutustrategiaa Etelä-Savolle. Ja siltä pohjalta on nyt hyvä kirjoittaa sitä uutta ohjelmaa. Ja tänä kesänä niin tässä varmastikin vielä käydään kuulustelemassa, mitä mieltä Saimi on tästä maaseudun kehittämisestä, ettei vaan kaikki hyvät tai yksikään hyvä idea niin jäisi sivuun tässä. Joo, tämä on semmoinen aihe, mistä mä mielelläni puhun, koska itse nyt täällä asun ja mun mielestä mulla on nyt mahdollisuus puhua tästä vähän kuuluvamminkin, niin Bonon sanoin, miksi ei käyttäisi tilaisuutta hyväkseni. Kyllä, ja todellakin niin näissä merkeissä varmastikin tavataan jatkossakin tässä ja piakkoinkin. Mutta oletko nähnyt Norvi? Teillä asuu Norvaa siellä. Kyllä. Ja enkä ole koskaan vielä norppaa nähnyt. Et ole nähnyt. En ole vielä nähnyt, mutta tänä kesänä tiedän, että sen tuun ehkä näkemään. Oi, täällä Etelä-Savossa, siis Saimaan norppiahan on tuommoinen 320 ja päälle ja vuonna 2025 tavoitteen mukaan niitä pitäisi olla 400. Ja niin kuin se todennäköisyys nähdä se norppa, niin koko ajan paranee. Täällä Puruveillä ei vielä kuutteja nyt ole ollut ja senpä takia juuri, niin otappas tuo maaseutu, meidän maaseutuviraston kassi. Maaseutuvirasto nimittäin vahtii, että me laitetaan ne tuet ihmistä pilkkua myöten sitten oikeassa järjestyksessä, eikä tehdä virheitä ja ollaan tasapuolisia niin edelleen ELY-keskus. Mutta mulla on ilo ja kunnia luovuttaa sulle tämmönen kahden norpan patsas. Toivottavasti nämä sitten jossain vaiheessa saa se pikkunorpankin. Ja sitten täällä Puruveellakin se norska näyt, jos näkee norpan tuolla vesillä, niin se ensistään tuottaa suodattoman hyvän mielen itselle. Ja sitten se tuottaa onnea koko lailla pitkäksi aikaa eteenpäinkin. Ja se säteilee sitten ympäristöön, eli se on monella tapaa hyvä ennen. Kiitos. Tämän minä annan kiitos tosi kiitoksena paljon.
tähän astisesta työstä. Kiitos ja mielellään jatketaan tätä työtä. Maaseudun eteen tekemäsi työssä. Kiitos paljon. Hyvä, kiitoksia. Meidän aika rupeaa ilmeisesti päättymään, joten siirrymme tuonne maaseutukuriirin osastolle, mutta Saimi tulee myöskin sinne osastolle. Eli jos haluatte tulla häntä ihan henkilökohtaisesti tapaamaan ja keskustelemaan vaikka Punkaharjun lukioasioista, niin Saimi on siellä paikalla. Valitettavasti täytyy sanoa, että me ei maheta näihin opetus- ja kulttuuriministeriön alaisille asioille yhtään mitään. Mutta toivottavasti siellä tullaan järkkiin. Toivottavasti, toivon sitä.